Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. Persujen jytkyä, brexittiä ja Trumpin vaalivoittoa voidaan piettää perustellusti saman virheen toistona. Enkä mä tarkoita sitä lopputulemaa, vaan niiden vastustajia ja heidän käytöstään ennen ja jälkeen kyseisten vaalien. Näitä kaikkia päätöksiä edelsi eri medioissa jyllännyt lokakampanjointi, joiden aikana eri journalistitkaan ei pystynyt esiintymään neutraaleina tiedonvälittäjinä. Myös puoluepoliittiset toimijat kiirehti nostaa itsensä jalustalle ja kertoa, kuinka ennakkoluulottomuuden ja oikeudenmukaisuuden ja sivistyksen täytyy voittaa. Mutta heti perään sitten yleistivät kaikki poliittiset vastustajansa idiooteiksi ja typeryksiksi ja junteiksi ja rasisteiksi ja miksi lie. Niin perussuomalaisten nousun, brexitin kuin Trumpinkin kohdalla, niiden vastustajat keskitty myös aktiivisesti kieltään, että kyseiset vaihtoehdot olisi edes realistisia vaihtoehtoja. Tässä vielä Hesari-journalisti Saska Saarikosken pari tyylinäytettä. Saat miehen kyyneliin, se helppoa on. Saat miehen kyyneliin, sä lähdet vai pois ja niin. Siinäpä vasta rationaalinen ja ei ollenkaan oman vahvistusvinoumansa vietävissä oleva journalisti. Ja sitten kun junteista ja idioteista jankuttavien ylimielisyys oli tuhonnut viimeisetkin rippeet asiallisesta debatista, niin kuinka sitten kävikään? No itkuhan siinä sitten tuli. Ja ettei nyt kenellekään vahingossakaan jää epäselväksi, niin mä en halunnut sen enempää Trumpista kuin Clintonistakaan Yhdysvaltain presidenttiä. Mä uskon ihan vilpittömästi, että esivaaleissa karsiutuneista ehokkaista ja pienpuolueista löytyisi monta kertaa Trumpia ja Clintonia parempia presidenttejä. Kun viime vaalien alla vihreät, vasemmistoliitto ja demarit hyökkäs lokasankoja ja leimakirveen persojen kimppuun, niin persuta otti ja voitti vaalit ja meni hallitukseen tekemään päätöksiä. Oppositiossa taas istuu se ylimielinen oman pieruhajua rakastava sakki, jolle jokainen epämiellyttävä demokraattinen päätös tulee täydellisenä yllätyksenä. Aivan niin kuin paska heittäminen toisten silmille olisi se paras tapa saada eri mieltä olevat vaikuttuun positiivisesti sun agendasta. Sama käpy kävi Brexitin ja Trumpin kanssa, että olisikohan sillä toisessa ääripäässä jo aika ruveta hahmottelee syy- ja seurauksen suhteita vai suojaako se kupla teitä elämän realiteeteiltä siihen asti, kunnes taas on aika itkiä? Tosiasia on se, että vaaleissa on pirun vaikea menestyä vaan haukkumalla toista. Varsinkin näin, jos toinen osapuoli on jo valinnut kyseisen strategian. Ne kun vetää sut omalle tasolle ja pieksää sut silikalla kokemuksella. Rationaalisuus, maltillisuus ja asiallisuus ei voi voittaa, ellei niiden puolesta puhujat ole maltillisia, rationaalisia ja asiallisia. Ja tää ei nyt toteutunut sen enempää Trumpin, Brexitin kuin persujenkaan vastustajien kohdalla, vaan ne kaikki alentui sille samalle tasolle, mistä vastapuolta menivät syyttämään. Ja nyt vieläpä, omissa pienissä kuplissaan raivonkyyneleitä vuodattava porukka unohtaa myös sen, että Trump voi itse asiassa olla hyväkin presidentti. Ja jos näin käy, niin Trump tulee istuun toisenkin kauan ja pitämään todennäköisesti vielä kongressia republikaanien hallussa hamaan tulevaisuuteen. Ootko nää sitä mieltä, että Trumpista ei voi tulla hyvä presidentti? Vähän niinkö nää olit sitä mieltä, että Trumpista ei voi tulla presidenttiä ollenkaan, eikö niin? Jos nää tuota mieltä, niin nää saatat olla yksi niistä monista tunteidensa orjista, joille faktat ja realismi on vain esteitä matkalla pumpulilla täytettyyn tynnyriin ja toistuviin pettymyksiin. Mä näen Trumpin valinnassa muutaman potentiaalisesti hyvän ja huonon puolen. Hyviä puolia on se, että jos Trump jatkaa norsumaista mellastamistaan tuolla politiikan posliinikaupassa, niin se saattaa itse asiassa murtaa noita vuosisatojen aikana rakennettuja kaksipuoluejärjestelmän valuvikoja. Ja jos Trump pitää kiinni sopimuksestaan, niin se saattaa olla ennen näkemättömän hyvä tilaisuus Yhdysvalloille tervehdyttää omaa demokratiaansa ja tuulettaa sitä eturyhmiä ja loppareitten ummehuttamaa omaa poliittista järjestelmäänsä. Huonoja puolia ikävä kyllä tuntuu olevan aika paljon enemmän. Trump tuntuu varsin konfliktiherkältä persoonalta ja hän on muun muassa puhunut sotilaallisen yhteistyön vähentämistä Euroopan ja muiden sotilaallisten liittolaisten kanssa. Tämä voi esimerkiksi johtaa siihen, että Yhdysvallat vetäytyy globaalista kriisihallinnasta ja se tarkoittaa sitä,
että Venäjä saa vapaat kädet mellastaa Lähi-idässä ja omissa vanhoissa satelliittimaissa ja naapureissaan. Pahimmissa skenaarioissa tämä varmaankin tarkoittaa sitä, että pakolaiskriisi pahenee, Suomi ajautuu lopullisesti NATO-yhteistyön ulkopuolelle ja joutuu pysyvästi Venäjän etupiiriin. Ja lopulta tietysti Krimin kaltaisen miehityksen alle. Myös Trumpin talousprotektionismi voi hyydyttää maailmankauppaa ja ajaa meidät kaikki uuteen lamaan. Sanomattakin on selvää, että Suomi ei ole missään näissä skenaariossa voittajan puolella. Siis sitä mä tässä nyt vaan haluan, että suomalaisessa politiikassa järki voittaisi ja keskustelukulttuuri tervehtyisi asiallisemmaksi. Ja että se iso polarisaatiokehitys, mikä on nyt ollut näkyvissä muutaman vuoden, lakkaisi. Kun luki Brexitin tai jytkyn jälkeen sosiaalista mediaa tai mediaa yleensäkin, niin usko tuohon visioon ei kauheasti vahvistunut, eikä se vahvistunut ikävä kyllä ne Trumpin valinnan jälkeenkään. Esimerkiksi demareista asiaan reagoitiin välittömästi opportunistisesti ja populistisesti, niin kuin Antti Rinteen kaudella on totuttu. Rinne itse vertasi Juha Sipilää Trumpiin ja esimerkiksi Sanna Marin jatkoi sitä opposition rakastamaa demagogiaa pelosta ja vihasta ja rasismista. Ilman itseironia häivääkään Marin esitti huolensa heikosta työllisyysprosentista ja työttömyyden aiheuttamasta ääriajattelusta, mutta ei vaivautunut tekemään minkäänlaista analyysiä SDP-ajaman tiukan työmarkkinasääntelyn ja korkean verotuksen vaikutuksesta työllisyyteen. Samaa tunteisiin vetoavaa huttua jatkoo esimerkiksi vihreiden Emma Kari ja Vasemmistoliiton Lee Anderson. Myös vasemmistoblogisti Saku Timonen alentuu rasismivihaa demagogiksi ja vetos Trumpin äänestäjien alhaiseen sosioekonomiseen asemaan siinä, missä SDP Liisa Jaakonsaari keksi syyn valkoisen miehen ahdistuksesta. Pohjat kuitenkin veti vasemmistolaisten rakastama talousnobelisti Paul Krugman. Krugman ennusti, että globaalit markkinat ei tule koskaan enää toipumaan Trumpin valinnasta presidentiksi. Miettikää, globaalit markkinat ei enää koskaan toivu tästä järkyttävästä lamasta, mikä Trumpin valinta aiheutti. Että se oli sitten tässä näin. Kaput. Miettikääpä, että kellään näistä vinkujista ei tullut pieneen mielenkään, että ehkä se onkin se heidän oma vastenmielinen retoriikkansa, natsileima ja rasistikirveen heiluttaminen, ratkaisuköyhä propagandansa tai verbaalinen paskaviskominen joka suuntaan, jonka takia näitä yllätyksiä oikeastaan tapahtuu globaalissa ja Suomen politiikassa. Just näille omille puutteille sokeitten jumalharhasten räyhähenkien takia jytkyt ja brexitit ja trumpit tapahtu. Ei se ole minkään rasistien tai nationalistien valheellisen ja helposti kumottavissa olevan retoriikan ansiota, vaan teidän ylimielisten ja yleistävien ja leimaavien lokakampanjoiden tulos. Teidän typeryydestä kärsii jokainen meistä maltillisista, jotka haluaa tervehdyttää poliittista kulttuuria, vähentää rasismia ja ennakkoluuloja tai ylipäätään vaan vähentää niitä ääriilmiöitä, joita tekin vihaatte. Teidän tekemiset ei ikävä kyllä vaan ole ratkaisu ongelmaa, vaan nimenomaan osa sitä. Nyt sitten oikeamieliset vinkuu, että no saa rasistia sanoa rasistiksi ja sovinistia sovinistiksi. Niin saakin, ja täytyykin sanoa, mutta vaan niitä, jotka on omalla käytöksellään sen oikeuttanut. Muutaman poliittisen mätämunan idiotismin yleistäminen esimerkiksi jankuttamalla rasistipuolueesta tai natseista tai junteista tai valkoisen miehen tuskasta on ihan sitä samaa paskaa kuin jostain suvakkihuoramokuuttajista tai raiskaajamaahanmuuttajista jankuttaminen. Vaan mäpä en ikävä kyllä voi uskoa sitä, että nämä typerykset olis oppineet läksysä Trumpien ja jytkyjen ja brexittien kautta, vaan ne tulee edelleen nostaa itsensä jalustalle ja heittää sontaa kaikkien silmille, jotka kehtaa olla eri mieltä. Tää porukka ei todennäköisesti tuu löytää oikeita vastausta kysymyksiinsä, vaikka se vastaus on potkinut heitä perseillä jo pidemmän aikaa. Ja sitten taas kun seuraava jytky tai brexit tai Trumpi tapahtuu, niin sitten taas märistää rasismista ja vihasta ja pelosta ja muusta tunteisiin vetoavasta sutusta, vaikka se oikea vastaus löytyy peili eestä ja omasta retoriikasta. Ja meille maltillisille jää taas sijaiskärsijän rooli ja sillanrakentajan rooli, samalla kun nuo eri ääripäitten demagogit oikoo omia sädekehiään ja etsii omiin ämpäreihinsä lisää viskottavaa. Pulu oli tällä kertaa saunalla otella nukkumassa, niin mä kehannut sitä väkisin tänne raahata.
Jos tämä video jollain tavalla resonoi sussa hyvässä tai pahassa, niin peukuttele ylös tai alas ja sosiaalisessa mediassa ja muista tilata tämä YouTube-kanava. Ja tuu vaikka jatkaan keskustelua Facebookiin. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.